Maajoukkue Taipaleessa nuorten osalta, niin sulla on varmasti siellä kultaisia muistoja. Joo, kyllä. Että, sieltä pari vuoden takaa on aika huikea reissu Malmö. Että, niin on hienoja muistoja ja säilyy ikuisesti. Että, se on hieno reissu. Minkä tekee tosiaan joukkueesta voittavan sitten tuommoisissa arvokisoissa nuorten osalta? No kyllä, jos mä muistan sitä meidän joukkuetta, niin kyllä se niin yhtenäisyys ja se, että jokainen saa se oma rooli ja jokainen hoitaa sen niin hyvin kuin pystyy. Meillä niin kemiat kohtasivat tosi hyvin, että me oltiin niin tosi hyvä joukkue ja jotenkin niin se niin yhteishenki ja semmoinen, niin että kaikki palaset laksataan hyvin kohdalleen, niin se tuottaa kyllä. Kyllä niin hienoja muistoja. Niin, minkälaiset eväät antaisit tuleviin kisoihin nyt? Kaksikymppisillä on vielä täällä kotikaukalossa niin sanotusti. No tietenkin kotikisat on, niin kannattaa ottaa kaikki irti silleen, että joillekin saattaa olla viimeiset silleen nuorten kisat. Ja kaikki on mahdollista, mekin uskottiin siihen silloin, että se oli meidän tavoite, että me voidaan se toteuttaa ja se toteutuu, että kyllä se niin on mahdollista. Nuorten MM-kisat Helsingissä vuoden vaihteessa.